We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Maaliskuussa 2020 maailman terveysjärjestö WHO julisti koronaviruksen pandemiaksi ja siitä lähtien koko maailma on odottanut poispääsyä tilanteesta, eli toimivaa rokotetta. Miten koronavirusrokote on saatu niin nopeasti kehitettyä ja liittyykö nopeaan kehitykseen riskejä? Voiko koronavirusrokotteen kanssa käydä samalla tavalla kuin vuonna 2009, kun sika-influenssarokote sairastutti reilut 200 suomalaista narkolepsiaan? Normaalitilanteessa rokotteiden kehittäminen on kallista ja se kestää pitkään. Nyt koronavirusrokotteen osalta kehitystyö on ollut poikkeuksellisen nopeaa, kun ottaa huomioon, että keskimäärin rokotteen kehittäminen kestää 10 vuotta. Rokotteen kehitysprosessin aikana rokotteen turvallisuutta, haittavaikutuksia ja sen antamaa suojaa arvioidaan useassa eri tutkimusvaiheessa eli faaseissa. Faasi ykkösessä eli ensimmäisen vaiheen kliinisissä kokeissa yleensä muutama 10 vapaaehtoista saa rokotteen. Toisessa faasissa selvitetään sopivaa annoskokoa ja vapaaehtoiset jaetaan rokote- ja lumeryhmään, mikä tuo tietoa rokotteen tehosta. Kolmannessa faasissa tehdään laajoja tehotutkimuksia, joissa voi olla mukana 10 000 vapaaehtoisia. Turvallisuuden osalta tutkimus jatkuu vielä myyntiluvan jälkeenkin, sillä harvinaiset haittavaikutukset eivät välttämättä tule esiin ennen kuin rokotetta annetaan erittäin laajoille väestöille. Yleensä voi kestää siis vuosia ennen kuin kehitystyössä päästään edes eläinkokeisiin. Esimerkiksi jäykkäkouristus rokotteen kehittämiseen meni noin 40 vuotta sen löytämisestä. Poliorokotteen kehitystyö aloitettiin vuonna 1935 ja kesti 20 vuotta ennen kuin vuonna 1955 Jonas Salk julkaisi ensimmäisen menestyksekkään poliorokotteen. Ja kun vesirokon laajempi tutkimustyö alkoi vuonna 1954, rokote siihen lisensoitiin vasta vuonna 1995, eli 41 vuotta myöhemmin. Aina pitkä aikakaan ei riitä, esimerkiksi HIV:hen ei ole vieläkään toimivaa rokotetta. Miten sitten on mahdollista, että koronavirusrokotteen kohdalla kehitys on tapahtunut vain muutamissa kuukausissa? Liittyykö nopeaan kehitykseen riskejä? THL:n ylilääkäri Hanna Nohynekin mukaan mitään tutkimusvaihetta ei ole kiireen vuoksi ohitettu. Ja nyt sitten se, mitä ollaan tehty tämän nykyisen koronarokotteen kohdalla on, että on pyritty niin kuin pienentämään kaikkia näitä välejä. Siinä, missä on voitu viedä asioita rinnakkain eikä peräkkäin, niin on säästetty aikaa. Ja sen lisäksi ollaan käytetty ihan uusia tekniikoita sen rokotteen synnyttämisessä ja toisaalta sen vasteen synnyttämisessä. Nopeimmat potentiaaliset koronavirusrokotteet perustuvat uudenlaiseen RNA-tekniikkaan, jossa käytetään hyväksi viruksen perimäainesta. Muun muassa Pfizerin ja Modernan rokotteet perustuvat juuri tähän RNA-teknologiaan. Kun perinteisesti rokotteissa on pistetty elimistöön joko tapettua tai heikennettyä virusta, esimerkiksi vesirokkorokotteessa on heikennettyä vesirokkovirusta, niin RNA-rokotteessa käytetään vain taudin aiheuttajan geneettistä koodia. Rokotetutkimuskeskuksen johtaja Mika Rämet sanoo, että uusi RNA-tekniikka on lähtökohtaisesti turvallisin rokoteteknologia, mitä tällä hetkellä on. Näissä RNA-rokotteiden kanssa hyvä puoli, että niissä ei ole näitä, että ei tarvitse käyttää tehosta aineita. Eli se on siinä mielessä niin kuin yksinkertaisempi systeemi ja siltäkin osilta sitten se haitallisten vaikutuksen riski on mielestä pienempi kuin perinteisessä rokotteella. THL:n tuoreen kyselytutkimuksen mukaan 64% suomalaisista sanoo ottavansa koronarokotteen, jos se tulee saataville ja sitä suositellaan. Totta kai heti kun se on mahdollista, niin otan. En ole vielä päättänyt, että katsotaan. En ole mitenkään rokotevastainen ja on sitä mieltä, että se on varmaan ihan hyvä, mutta en ole vielä itse päättänyt. Ehdottomasti. No et päästään tästä eroon tästä koko viruksesta. Mä luotan tutkimustuloksiin ja että varsinkin nyt, että koska kaikki tietää, että tilanne on niin vakava, niin varmasti niin kun on ollut tarpeeksi rahoitusta siihen, että tutkimusta on tehty tarpeeksi. Myös rokottamista vastustavia asenteita esiintyy, sillä noin 10% vastaajista oli jyrkemmin kieltäytyviä.
Miksi osa ihmisistä pelkää tai vieroksuu rokottamista? Turun yliopiston psykologian dosentti Anna Soveri on tutkinut rokotteisiin ja rokotekäytäntöihin liittyviä näkemyksiä. Siihen vaikuttaa kyllä tämä niin kuin, rokotteen turvallisuus ja se, millä tavalla tästä asiasta tiedotetaan, millä tavalla viranomaiset tiedottaa, millä tavalla media käsittelee tätä asiaa. Hyvin tärkeänä on tämä luottamus, että koska viranomaisethan tiedottaa tästä asiasta ja mitä enemmän ihminen luottaa viranomaisiin ja niihin, jotka sitä tietoa antaa, tai tutkijoihin, jotka kertoo tieteestään, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä he myös sen rokotteen haluaa ottaa. Suomalaisilla keskustelupalstoilla ja YouTuben videoilla levitetään vaihtoehtoista totuutta ja virheellistä tietoa koronaviruspandemiasta. Sieltä on tulossa rokote, tai se on olemassa jo, mutta ei sitä tietenkään vielä ole voitu julkistaa, koska se olisi vähän epäilyttävää, että se on jo valmiina. Vaikka se on ollut valmiina jo ennen kuin tämä on laskettu liikkeelle, koska tämä on laskettu tahallisesti liikkeelle. Eli hän paljastaa sen, että rokotteiden kautta pyritään vähentämään väestöä maapallolla. Ja on myös kysymys uhreista saatanalle. Ihmisiä uhrataan saatanalle. Väitteet keinotekoisesti laboratoriossa tuotetusta viruksesta sekä rokotteen vaarallisuudesta toistuvat usean henkilön videoilla. Älä missään tapauksessa ota sitä rokotetta. Onko tämä kaikki salailu ja varjelu, joka on liittynyt rokotteisiin, ollut valmistelua tätä yksittäistä massiivista maailmanlaajuista rokotetta varten? Tästä on aivan selvää, että ei meillä ole mitään tappavaa tautia. Meillä ei ole mitään pandemiaa. Myös näkyvästi koronaviruskeskusteluun osallistunut ohjelmistoyhtiö Microsoftin perustaja Bill Gates on joutunut salaliittoteorioiden kohteeksi. Tässä sanotaan, että Bill Gates sanoo, että tämä koronavirusrokotus, niin se tulee ensimmäisenä terveysviranomaisille. Antikristillisen voimien vallassa olevista illuminaatteliteistä, niin heistä tehdään tällaisia sankareita, he ennustaa etukäteen, tietää, meillä on ratkaisu sulle. 5 vuotta sitten Bill Gates varoitti, että maailman suurin potentiaalinen uhka ei ole sota, vaan tappava virus ja globaali pandemia. If anything kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war. Nyt salaliittoteoreetikot ovat kaivaneet vanhan puheen esiin, ja he ovat kiinnostuneempia puheen motiveista kuin itse puheesta. Villeimmissä salaliittoteorioissa uskotaan, että juuri Bill Gates yrittää rokotteiden avulla asentaa ihmisiin mikrosiruja. Eli siellä on jo olemassa sitten tällaista uutta teknologiaa, jossa tietynlaista nanoteknologiaa asennetaan samalla ihmiseen. Se, missä muodossa tulee oleen, niin oikein kukaan meistä ei tiedä, eikä sitä meille paljon kerrota. Vaikka väitteille ei ole todisteita, toukokuussa teetetyn mielipidetutkimuksen mukaan 28% amerikkalaisista uskoi tähän. We should be able to manufacture a lot of vaccines and that vaccine. Miksi sitten juuri Bill Gates on niin kiinnostunut ihmisten terveydestä ja rokottamisesta? Kun Gates lopetti vuonna 2008 päivittäisen työnsä Microsoftin johdossa, hän alkoi käyttää enemmän aikaansa perustamansa hyväntekeväisyyssäätiön johtamiseen. Säätiö on maailman suurin hyväntekeväisyysjärjestö, joka on 20 viime vuoden aikana tukenut terveydenhuoltoa ja teknologiaa yli 10 miljardeilla dollareilla. Kansanterveyden asiantuntijat ovat arvostelleet Gatesia ja hänen säätiötään itse omaksutusta asiantuntijan roolista. Heidän mukaansa rahakas säätiö tekee joissakin tapauksissa päätöksiä siitä, mitä tauteja asetetaan etusijalle ja kuinka niitä vastaan taistellaan. Salaliittoteoriat eivät ole ainoa tekijä rokotetta koskevaan epäröintiin. Moni muistaa edelleen sika-influenssarokotteesta aiheutuneet narkolepsiatapaukset. Selvityksissä on käynyt ilmi, että rokottamiseen liittynyt riski oli 4–19-vuotiailla lähes 13-kertainen rokottamattomiin verrattuna. Pandemrix-rokotetta käytettiin Suomessa talvella 2009–2010 epidemian torjuntaan, ja myöhemmin tutkimuksissa sen tiedetään myötävaikuttaneen 4–19-vuotiaiden nuorten narkolepsiatapausten kasvuun. Aikaisemmin tutkimuksissa on todettu, että narkolepsian syntyyn tarvittiin perinnöllinen alttius ja juuri sika-influenssarokotteen erityinen nukleoproteiinin rakenne, jota ei ole enää nykyisissä influenssarokotteissa. Suomessa rokotettiin noin 2,8 miljoonaa ihmistä
Ja noin runsas 200 sairastui narkolepsian rokottamisen jälkeen, niin prosentuaalisesti se on noin 0,007 muistaakseni, jos se laskee siitä, että hyvin pieni määrä siis suhteutettuna siihen, kuinka moni rokotettiin. Myöhemmin on laskettu, että tehotutkimus olisi pitänyt tehdä 300 000 koehenkilöllä, että olisi nähty nuorten mahdollisuus sairastua narkolepsiaan. Hyvin paljon tuodaan esille tätä Pandemrix-asiaa kyllä, ja ihmiset on huolissaan siitä, että sama tapahtuu uudestaan. Niin tämä on todennäköisesti yksi syy rokote-epäröinnin taustalla. Aina kun viranomaiset tiedottaa, niin puhutaan todennäköisyyksistä, ja niitä on vaikea ymmärtää, vaikea hahmottaa, että kuinka suuresta todennäköisyydestä on kyse ja mitä se tarkoittaa just mun kohdalla. Jos nyt puhutaan näistä rokotevastaisista ihmisistä, eli niistä, jotka kieltäytyy kaikista rokotteista, niin hyvin paljon he pelkää rokotteen sivuvaikutuksia. Ja kun mietitään näitä sivuvaikutuksia, niin ne ei ole yleensä näitä tavallisia lieviä sivuvaikutuksia, vaan he pelkää näitä vakavia haittavaikutuksia, jotka on hyvin harvinaisia ollut muissa rokotteissa. Lisääntynyttä rokotusvastaisuutta voidaan ajatella nykyajan ilmiönä, mutta sillä on juuret 1800-luvun alkuun. Rokotuksia on vastustettu niiden keksimisestä lähtien. Tässä vuoden 1899 kirjekuoreen painetussa propagandakuvassa poliisi pitää kädessään rokotuslaista kertovaa lehtistä ja äiti lasta, jota luuranko rokottaa. Kuoren käänteessä olevassa tekstissä sanotaan, rokotuksella on vain todisteita epäonnistumisista. Rokottaminen on tie turmelukseen ja kuolemaan. Vanhempien pettäjä ja pienten lasten murhaaja on rokottava lääkäri. Myös epärehellisyys on pilannut rokotteiden maineen. Brittiläinen rokotevastainen lääkäri Andrew Wakefield väitti tutkimuksellaan löytäneen yhteyden autismin ja MPR-rokotteen välillä ja julkaisi siitä tutkimustulokset vuonna 1998. Tulokset osoitettiin myöhemmin vääriksi ja väärennetyiksi. Wakefield menetti lääkärin oikeudet, mutta vahinkoa oli ehtinyt jo syntymään. THL:n mukaan virheellinen tutkimus vaikutti merkittävästi Euroopan tuhkarokkotilanteeseen, ja rokottamattomuudesta aiheutui monia turhia sairastumisia, vammautumisia ja jopa kuolemia. Rokotteiden turvallisuutta epäillään, vaikka rokoteteknologia on mennyt viime vuosina eteenpäin. Silloin kun me kohdataan rokote, niin se on, siihen on valittu vaan se osanen, mitä tarvitaan suojan syntymiseksi. Useimmiten haittareaktiot on hyvin lieviä, ohimeneviä ja saadaan kohtuullisen pitkäkestoinen suoja. Sen sijaan kun sairastat taudin, niin ikinä et tiedä, että kuinka vakava se tulee olemaan sulle. Usein rokotteita vastustavat ihmiset väittävät, että rokotteissa saa sivutuotteena myrkyllisiä, ihmisille haitallisia aineita, esimerkiksi elohopeaa tai formaldehydiä. Rokotteissa on niiden tehon ja turvallisuuden takaamiseksi erittäin pieniä määriä tehoste- tai säilyntäaineita, esimerkiksi alumiinisuoloja, jotka eivät pieninä määrinä annettuna ole ihmisille myrkyllisiä. Huomattavasti suurempia määriä samoja aineita ihminen saa normaalista elinympäristöstään, esimerkiksi liikennepäästöistä ja ruokavaliosta. No, tänä päivänä rokotteet on koko ajan puhtaampia ja puhtaampia. Et siinä mielessä niin on turvallisempi, että mitä vähemmän siellä on mitään muita ainesosia vaikuttamassa ihmisen immuunijärjestelmään, niin sitä todennäköisemmin ne herättää sen suojan, mitä halutaan. Mutta että täytyy muistaa, että jokainen rokote, niin siinä on mahdollisuus tämmöiseen ohimenevään lievään haittaan. Ja tyypillisethän on sen pistospaikan kipu, turvotus, kuumotus, punotus. Se on se niin kuin tavallisin ohimenevä reaktio, ja siihen pitää varautua sitten. Erityisesti epätietoisuus rokotteiden turvallisuudesta herättää edelleen suomalaisissa epävarmuutta. Monet miettivät, että millaisia riskit ovat ja ovatko ne suurempia kuin rokottamisen hyödyt. Mitä mieltä sinä olet koronarokotteesta? Tilaa Helsingin Sanomien YouTube-kanava ja osallistu ajankohtaiseen keskusteluun.